Mika Mönkkönen, yrittäjä toisessa sukupolvessa. Isäni perusti yrityksen vuonna 1974 ja teki ensimmäiset 5 vuotta täysin itsenäisesti yksin töitä. Äiti on ollut mukana yrityksen laskutusta hoitamassa yrityksen alusta alkaen. Ensimmäiset 5 vuotta yritys toimi kotota käsin autotallista Koivuhaassa. Vuonna 1979 yritys muutti Viertolaan ja samalla avattiin uudet toimitilat sekä myymälä. Samana vuonna myös yritykseen palkattiin ensimmäiset ulkopuoliset työntekijät. Itse aloitin yrityksessä vakituisen työsuhteen 90-luvulla armeijan jälkeen, vaikka jo lapsuudessa merkkejä alalle siirtymisestä olikin. Tänä päivänä itse toimin työnjohdollisissa tehtävissä ja siskoni Niina hoitaa toimiston työt laskutuksineen. Nykyisin yrityksemme työllistää yhteensä 10 henkilöä. Asennuspuolella on käytössä 7 hyvin varusteltua huoltoautoa. Nykyaikana alalla toimiminen edellyttää jatkuvaa kouluttautumista KVV-, kaukolämpö- ja sähkötöissä. Itse pidän tärkeänä, että pystyn toimimaan vastuullisena työnjohtajana kaikissa edellä mainituissa töissä. Yrityksen liikevaihto on ollut tasaisessa kasvussa viimeiset vuodet. Pääkaupunkiseudulla rakennukset vanhenee ja vaativat enemmän huoltoa ja korjaustöitä. Tästä iso kiitos heille luottamuksesta meidän toimintaan. Yrityksemme tulevaisuus näyttää vakaalta ja valoisalta.